Onko moottorisi väsynyt vai annatko sen sammua hitaasti? Monet kuljettajat näkevät kojelaudan kilometrimäärän laskurina romutukselle. Huomaat, että lähtö on laiska, ääni kovempi ja kaasuneula laskeutuu nopeammin kuin pankkitilisi lomalla. Mutta ennen kuin hyväksyt, että autosi on jo ikäinen, kerron sinulle jotain. 90% moottoreista ei ole vanhoja. Ne ovat vain tukahduttamia laiminlyöntiin. Autotalliin meneminen tänään on kuin lääkärissä käynti. Kävelet sisään aivastellen ja lähdet laskun kanssa, joka näyttää Xäsi puhelinnumerolta. Siksi tässä videossa jätämme ihmeet sivuun ja keskitymme älykkääseen insinööritaitoon. Koska aion näyttää sinulle 22 lopullista niksiä, joilla palautat moottorisi sen sujuvuuden ja voiman, joka sillä oli sinä päivänä, kun se lähti toimistosta. Ja kiinnitä tarkasti huomiota viimeisiin yksityiskohtiin, sillä se on jotain niin naurettavan yksinkertaista, että useimmat mekaniikat eivät kerro. Yksinkertaisesti siksi, ettei ole heidän etujensa mukaista, että autosi lakkaa rikkoutumasta. Jos ajattelit, että uuden moottorin saamiseksi sinun täytyy ostaa uusi auto, varaudu tuntemaan itsesi hyvin petetyksi. Aloitetaan. Tarkista ja säädä rengaspaine viikoittain. Ehkä ajattelet, ettei renkailla ole mitään tekemistä moottorin kanssa, mutta ne ovat enemmän yhteydessä toisiinsa kuin ehkä kuvittelet. Kun renkaiden paine on matala, jopa puoli kiloa, vierintävastus kasvaa huomattavasti. Moottorin täytyy tehdä kovemmin töitä siirtääkseen samaa painoa samalla nopeudella. Se on kuin työntäisit autoa kevyesti jarrut koko ajan. Tuo lisävastus tarkoittaa suoraan polttoaineen kulutusta. Tutkimukset ovat osoittaneet, että alle suositellun paineen täytetyt renkaat voivat heikentää polttoainetalouttasi jopa 3%. Se ei ehkä kuulosta paljolta, mutta jos täytät tankin viikoittain, tuhlaat litroittain bensaa, jota moottorisi polttaa turhaan vain voittaaksesi ylimääräisen kitkan. Pahinta on, että ylimääräinen kuorma ei ainoastaan tuhlaa polttoainetta, vaan tuottaa myös liiallista lämpöä moottoriin. Kun moottori työskentelee kovemmin kuin olisi tarpeen, kaikki kuumenee, öljy hajoaa nopeammin, sisäiset osat kokevat enemmän lämpöjännitystä ja moottorin kokonaiskäyttöikä lyhenee. Toimenpide on naurettavan yksinkertainen, mutta lähes kukaan ei tee sitä johdonmukaisesti. Osta kunnollinen digitaalinen painemittari, ne maksavat noin 10 tai 15 dollaria. Joka viikko, mieluiten aamulla ennen ajoa, kun renkaat ovat kylmät, tarkista jokaisen renkaan paine, mukaan lukien vararenkaan. Oikea paine on painettu kuljettajan oven karmin sisällä olevaan etikettiin tai käyttöohjeeseen. Älä käytä renkaan sivulla olevaa maksimipainetta, se on maksimipaine, jonka rengas kestää, ei optimaalista painetta ajoneuvollesi. Säädä jokainen rengas oikeaan paineeseen. Hyödyt ulottuvat polttoainesäästöjä pidemmälle. Moottori toimii suunnitellulla kuormalla, lämpötila pidetään optimaalisilla alueilla ja sisäinen kuluminen vähenee. Se on 2 minuutin temppu, joka kirjaimellisesti pidentää moottorin käyttöikää ilman, että sinun tarvitsee koskea yhteenkään konepellin alla. Puhdista tai vaihda ilmansuodatin säännöllisesti ilman tekosyitä. Moottorisi hengittää täsmälleen kuten sinä. Se tarvitsee puhdasta ilmaa toimijakseen kunnolla. Joka kerta kun moottori suorittaa palamissyklinsä, se imee tuhansia litroja ilmaa suodattimen läpi. Kun suodatin on tukossa pölystä, siitepölystä, hyönteisistä ja kaikesta tienliasta, moottorisi taistelee kirjaimellisesti jokaisesta hengenvedosta. Teho laskee, koska happea ei ole tarpeeksi polttoaineen palamiseen kokonaan. Kaasun kulutus kasvaa, koska tietokone havaitsee vähemmän ilmaa ja säätää seosta väärin. Ja turbomoottoreissa ongelma korostuu entisestään. Tunnet turboviiveen kuin isku vatsaan joka kerta kun kiihdytät. Joidenkin kuljettajien keskuudessa on jatkuva myytti, joka uskoo, että hieman likainen suodatin toimii paremmin, koska sen sanotaan rikastuttavan seosta. Se ei pidä paikkaansa. Tukkeutunut suodatin ei rikastuta mitään hallitusti, se vain hukuttaa moottorin ja saa tietokoneen arvaamaan mitä tehdä. Tuloksena on tehoton palaminen, polttoaineen hukkaheittäminen ja tehon menetys.
Tarkista ja puhdista moottorin sähköliitännät huolellisesti. Nykyaikaiset moottorit eivät ole pelkästään mekaanisia koneita. Ne ovat monimutkaisia elektronisia järjestelmiä, joissa 10 sensorit kommunikoivat jatkuvasti moottorin tietokoneen kanssa. Jokainen anturi, jokainen toimilaite, jokainen moduuli on yhdistetty sähköliittimillä. Ajan myötä kosteus, moottorin lämpö, öljykemikaalit ja jatkuva tärinä aiheuttavat näille liittimille korroosiota. Ne pienet metallinasat liittimien sisällä ruostuvat tai peittyvät vihreällä tai valkoisella kalvolla. Yhtäkkiä liitokset, joiden pitäisi olla kiinteät ja puhtaat, löystyvät ja saastuvat. Oireet ovat turhauttavia, koska ne ovat ajoittaisia. Moottori käy täydellisesti yhtenä päivänä ja seuraavana siinä on outo tyhjäkäynti. Moottorin vikavalo ilmestyy mystisesti ja katoaa. Happianturi näyttää pettävän, mutta testit osoittavat, että se on kunnossa. Todellinen ongelma on, että anturit lähettävät ECUlle heikkoja tai epäsäännöllisiä signaaleja, koska liitännät ovat likaisia. Tietokone vastaanottaa vääriä tai keskeytyneitä jännitteitä ja tekee päätöksiä saastuneen tiedon perusteella. Se säätää polttoaineseosta väärin, muuttaa ajoitusta oudoilla tavoilla, eikä moottori toimi kuten pitäisi. Ratkaisu on systemaattinen, mutta ei monimutkainen. Osta tölkki sähkökosketuspuhdistusainetta, se maksaa noin $8. Aloita tunnistamalla pääliittimet, happianturi, MAF-anturi, kamppiakselin asentoanturi, jäähdytysnesteen lämpötila-anturi, sytytyskelan liittimet. Irrota jokainen liitin varovasti painamalla vapautusklipsiä. Tarkista liittimen sisällä olevat nasat vihreän, valkoisen tai yksinkertaisesti läpinäkymättömän korroosion varalta. Suihkuta kontaktipuhdistusainetta runsaasti liittimen sisälle ja nasteihin. Anna haihtua kokonaan, mikä vie pari minuuttia. Sitten levitä pieni määrä dielektristä rasvaa nastoihin ennen uudelleen kytkemistä. Dielektrinen rasva on erityinen, koska se ei johda sähköä, mutta tiivistää nastoja tulevalta kosteudelta. Kytke jokainen liitin tiukasti uudelleen, kunnes kuulet napsahduksen. Ammattimainen polttoaineen ruiskuttimien puhdistus, joka palauttaa atomisaation. Jos autosi horjuu kiihdyttäessä tai kuluttaa enemmän polttoainetta kuin normaalisti, ongelma on yleensä toimituksessa. Moottori riippuu hienosta, täydellisesti atomisoidusta bensiinisumusta. Kun injektorit toimivat hyvin, jokainen pisara suihkutetaan miljooniin mikroskooppisiin hiukkasiin. Polttoainejäämä kuitenkin kypsyy ruiskuttimien kuumissa kärjissä muodostaen kovaa lakkaa, joka tukkii ihmisen hiuksia pienemmät reijät. Täydellisen sumun sijaan saat heikon, epätasaisen tipun. Ei sumua, ei lihasta. Vaikka korjaamon siivoajat toimivat kevyille tankeille, kun suorituskyky laskee selvästi, tarvitaan raskasta tykistöä. Ammattilaishuolto, jossa on paineistettu laite, yhdistää ruiskuttimet tiivistettyyn tehokkaaseen liuottimeen moottorin ollessa käynnissä 20 minuuttia. Tämä prosessi liuottaa lakan ja lian kirjaimellisesti välittömästi. Huollon jälkeinen ero on huomattava. Kaasuläpän vaste on taas selkeä, tyhjäkäynti tasoittuu, koska kaikki sylinterit saavat saman määrän polttoainetta ja nykiminen täydellä kaasulla katoaa. Sisäisen hiilen perusteellinen puhdistus, joka tukahduttaa moottorisi. Ajan myötä tahmea musta noki kertyy hiljaisesti moottorin sisälle, tarttuen venttiileihin, mäntiin ja imujärjestelmään. Vaikka ulkopuolelta se on näkymätön, sen vaikutukset ovat tuhoisat. Tyhjäkäynti muuttuu raskaaksi, kiihtyvyys tuntuu hitaalta ja outoja naputusääniä ilmestyy. Tämä hiili johtuu epätäydellisestä palamisesta, jota kiihdyttävät lyhyet matkat, jolloin moottori ei saavuta ihanteellista lämpötilaansa tai huonolaatuisen bensiinin käyttö. Kuvittele, että moottorisi yrittää juosta maratonin sukka suussaan. Näin tukahduttavalta ilmavirta tuntuu. Hyvä uutinen on, että voit järjestää moottorillesi spa-päivän 2 päävaihtoehdolla. Ensimmäinen on korkealaatuisten polttoainelisäaineiden käyttö. Kaadat sen vain tankkiin ja annat kemikaalien päästää kerrostumia vähitellen ajon aikana.
Se on ihanteellinen ennaltaehkäiseväksi ylläpidoksi. Toinen vaihtoehto vakavissa tapauksissa on saksanpähkinän räjäytys. Ammattimainen palvelu, jossa murskattuja saksanpähkinän kuoria ammutaan sisäänottoon. Ne ovat tarpeeksi hankaavia poistamaan kovaa hiiltä, mutta tarpeeksi hellävaraisia vahingoittamatta metallia. Tarkasta ja puhdista kaasuläpän runko, jonka kaikki unohtavat. Yli 60% kuljettajista jättää huomiotta tärkeän asian, joka voi pilata ajokokemuksen, kaasuläpän rungon. Tämä komponentti säätelee tarkalleen, kuinka paljon ilmaa pääsee moottoriin kaasuläpän kautta. Käytön myötä öljyhöyryt ja jauhe sekoittuvat muodostaen mustan, tahmean kuoren venttiilin reunoille. Kun auto saavuttaa 120 000 mailia, tämä lika usein estää ilmavirran ja häiritsee sijaintiantureita, jolloin moottorin tietokone arvaa seoksen ja saa moottorin horjahtamaan, kiihdyttämään ja laskemaan epäsäännöllisesti tai jopa sammumaan liikennevaloissa. Parasta on, että sen korjaaminen vie vain muutaman minuutin, eikä vaadi ammattilaistyökaluja. Tarvitset vain tietyn puhdistusaineen, kiihtyvyysrunkoja varten ja kankaan. Prosessi on yksinkertainen. Irrotat imutetkun, avaat perhoventtiilin, painamalla jalkapoljinta, jos se on elektroninen, ja suihkutat tuotteen suoraan nokille. Hiero vanhalla hammasharjalla, kunnes näet kiiltävän metallin, ja anna sen kuivua 5 minuuttia ennen kuin kokoat sen uudelleen. Puhdista sokea massailmavirta-anturi. Ilmasuodattimen ja imuaukon välissä sijaitseva MAF-anturi vastaa kirurgisen tarkan mittauksen mittaamisesta, kuinka paljon ilmaa virtaa sylintereihin. Tämä tieto on elintärkeää ECU-pisteelle polttoaineilmaseoksen tasapainottamiseksi. Kun anturi on puhdas, saat maksimaalisen tehon ja tehokkuuden. Mutta kun ohut pöly tai öljykerros peittää sen, anturi alkaa lähettää virheellistä dataa. Yhtäkkiä moottori tuntuu olevan pielessä, polttoainetaloudellisuus heikkenee ja moottorin vikavalo syttyy kojelaudalle. Anturi käyttää herkkää johtoa, joka jäähtyy ilman kulkiessa. Jos se on likainen, mittaus hidastuu ja tietokone vähentää polttoainetta ajatellen, että ilmaa pääsee sisään vähemmän kuin todellisuudessa on. Sen puhdistaminen on uskomattoman helppoa, eikä vaadi monimutkaisia työkaluja. Irrota vain anturi, irrota se kanavasta ja käytä vain MAF-antureille tarkoitettua puhdistusainetta. On tärkeää olla käyttämättä jarrujen puhdistusainetta tai alkoholia, sillä ne voivat tuhota elektroniikkaa. Suihkuta filamenttia runsaasti eri kulmista koskettamatta sitä fyysisesti, sillä se on erittäin hauras. Anna sen kuivua ilmassa 5 minuuttia ja asenna se uudelleen. Vaihda kuluneet osat strategisesti ennen kuin ne hajoavat. Moottorit ovat uskomattoman kestäviä. Jotkut kulkevat 300 000 mailia tai enemmän räpäyttämättä silmäänsä. Mutta heidän ympärillään olevat palaset eivät ole niin voittamattomia. Hiljalleen, mutta varmasti keskeiset osat kuluvat, ja kun ne kuluvat, suorituskyky romahtaa. Kiihtyvyys muuttuu hitaaksi ja laiskaksi, polttoainetalous kärsii, epäonnistumiset muuttuvat säännöllisiksi, ja tuo pehmeä uuden auton tuntuma katoaa kokonaan. Aloita olennaisista asioista, niistä osista, joilla on suurin vaikutus moottorisi toimintaan. Sytytystulpat ovat listan kärjessä. Pelkät sytytystulpat voivat viedä jopa 30% sähköstäsi. Aukko kasvaa käytön myötä, kipinä heikkenee ja palaminen jää epätäydelliseksi. Mutta tässä on se hieno juttu. Niiden vaihtaminen itse voi maksaa sinulle vain $20 ja iltapäivän vapaata. Sinun ei tarvitse käyttää 300 työpajassa saadaksesi jotain, mitä voit tehdä perustyökaluilla. Sytytyspuolat ovat seuraavat. Nämä muuttavat akun matalan jännitteen tuhansiksi volteiksi, joita tarvitaan kipinän lentämiseen. Kun ne vikaantuvat, tulee sytytyshäiriöitä, moottori tärisee ja moottorin vikavalo syttyy. Jakohihnat ovat ehdottoman tärkeitä häiriömoottoreissa. Jos moottori hajoaa käynnissä, venttiilit ja männät törmäävät aiheuttaen tuhansien dollarien katastrofaaliset vahingot. Vaihda se valmistajan aikavälillä ilman poikkeuksia. Imuletkut halkeilevat ja halkeilevat iän myötä, mikä mahdollistaa tyhjiövuodon.
Nämä vuodot aiheuttavat mittaamattoman ilmanpääsyn sisään, mikä pilaa polttoaineseoksen. Eikä pidä unohtaa tukihahmoja. Akku pitää koko sähköjärjestelmän käynnissä. Jarrut eivät ole osa moottoria, mutta ne vaikuttavat siihen, miltä koko auto tuntuu. Nesteet tarvitsevat säännöllisiä muutoksia suojatakseen jokaista järjestelmää. Ne kaikki auttavat pitämään moottorisi terveenä ja reagoivana. Tässä on salainen ase niille pienille öljyvuodoille, jotka ikääntyvät. Moottorin tiivistystuote. Puhdista PCV-venttiili, jota kukaan ei muista ennen kuin se hajoaa. Tämä pieni komponentti auttaa poistamaan haitallisia kaasuja kampikammosta ja lähettää ne takaisin moottorille poltettavaksi. Tämä pitää suorituskyvyn vahvana ja päästöt alhaisina. Se on osa kampikammion ilmanvaihtojärjestelmää, joka estää paineen kertymisen moottorilohkon sisälle. Kun se toimii oikein, hiljainen sankari pitää kaiken tasapainossa. Mutta ajan myötä venttiili voi tukkeutua lietteellä ja hiilellä. Öljyhöyryt ja palamisjäämät kypsyvät venttiilissä muodostaen tahmeita kerrostumia, jotka lopulta sulkevat sen kokonaan. Kun näin tapahtuu, kampikammion paine alkaa kasvaa, eikä minne mennä. Yhtäkkiä alat nähdä öljyvuotoja satunnaisissa paikoissa. Polttoainetaloudellisuus heikkenee, koska moottori taistelee sisäistä painetta vastaan. Moottorin kuluminen kiihtyy, koska paine pakottaa öljyn sinne, missä sen ei pitäisi olla, ja luo olosuhteet, jotka eivät ole optimaaliset voitelulle. Oireet selviävät, kun tiedät mitä etsiä. Öljytahrat autotallissa, joita ei ollut aiemmin, sininen savu pakoputkesta erityisesti käynnistyksen yhteydessä, lisääntynyt öljyn kulutus ilman näkyviä vuotoja ja palaneen öljyn haju, jota et löydä. PCV-venttiilin puhdistus tai vaihto on ennaltaehkäisevää huoltoa, joka ehkäisee paljon suurempia ja kalliimpia ongelmia. Prosessi on yksinkertainen. Ensiksi tarkista ajoneuvosi käyttöohjekirja löytääksesi venttiilin tarkasti. Se voi olla venttiilin kannessa, kamppikammioon liitetyssä letkussa tai integroituna imujärjestelmään. Toiseksi irrota venttiili varovasti. Irrota se letkusta tai krommetista, johon se on asetettu. Jotkut mallit vedetään yksinkertaisesti pois, toiset vaativat kehräämistä. Kolmanneksi, tarkista venttiili, ravista voimakkaasti. Jos kuulet kirkkaan metallisen kolinan, se tarkoittaa, että sisäventtiili liikkuu vapaasti ja todennäköisesti toimii. Jos se ei pidä ääntä, se on jumissa mudassa ja täysin kuollut. Neljänneksi, jos kuulostaa, mutta haluat silti puhdistaa, käytä kaasuttimen puhdistusainetta tai jarrupuhdistusainetta. Haljenneen tai vaurioituneen kaasunkorkin vaihtaminen, joka maksaa lähes mitään. Se pieni kierto tankin yläosassa tekee paljon enemmän kuin luulet. Se auttaa tiivistämään polttoainejärjestelmän paineen. Kun se halkeilee tai kuluu, se päästää ilmaa sisään, mikä täysin horjuttaa moottorin ilmapolttoaineseosta. Tuloksena on karu ja rosoinen tyhjäkäynti, moottori horjuu kiihdyttäessä, satunnaisia iskuja, jotka eivät tunnu järkeviltä, ja kyllä, se ärsyttävä moottorin vikavalo, joka syttyy kojelaudalle. Kaikki tämä saadakseen $20, jonka useimmat kuljettajat täysin sivuuttivat. Vielä pahempaa, huono tiiviste tarkoittaa, että bensiinihöyryjä pääsee ulos. Se on kirjaimellisesti rahan haihtumista ilmaan. Polttoainetaloudellisuutesi menee suoraan alas, koska menetät polttoainetta, josta maksoit, mutta et koskaan pala. Joissakin paikoissa karkaava polttoainehöyry voi aiheuttaa auton epäonnistumisen päästötarkastuksessa. Onneksi sen korjaaminen on naurettavan helppoa. Et tarvitse työkaluja etkä vie autoa mekaanikolle. Osta vain oikea korvaava korkki malliisi ja laita se paikoilleen. Jos menet korjaamon kautta jostain syystä, voit maksaa $100–120 jostain, joka sisältää osan ja työn. Mutta useimmat ihmiset pystyvät siihen paljon vähemmällä itsellään. Osta vain korkki auton osakaupasta, poista vanha ja ruuvaa uusi kiinni, kunnes kuulet useita napsahduksia. Nuo napsahdukset kertovat, että se on kiristetty ja tiivistetty kunnolla. Jos haluat sen kestävän vielä pidempään, päivitä etanolikestävään kaasukorkkiin.
Nykyaikaiset polttoaineet, kuten E10 tai E15, sisältävät etanolia, joka on alkoholia. Etanoli imee ilmasta kosteutta, ja tämä kosteus saa tavallisen kumin turpoamaan ja tahmeaksi. Ajan myötä halvat kannet jumittuvat, halkeilevat tai menettävät tiivistyskykynsä. Puhdista kaasunkantti ja täytekaula, joita kukaan ei puhdista. Kun moottorisi alkaa käyttäytyä oudosti, käy tyhjäkäynnillä, hidas vaste tai satunnainen moottorin vikavalo, mielesi hyppää todennäköisesti suuriin, kalliisiin ongelmiin. Mutta joskus ongelma on juuri polttoaineluukun takana. Ajan myötä tien pöly, lika ja lika hiipivät sisään ja laskeutuvat bensatankkiin ja täyttökaulaan. Se ei tunnu paljolta, kunnes tuo lika estää kannen tiivistymisen kunnolla. Heikko tiiviste päästää ilman imeytymään polttoainejärjestelmään, muuttaen painetta ja sotkien moottorin polttoainetta. Väärä paine sekoittaa antureita. Moottorin tietokone vastaanottaa ristiriitaisia signaaleja siitä, kuinka paljon polttoainetta ruiskutettavaksi. Seos on epätasapainossa, ja yhtäkkiä moottorisi menee rikki ilman ilmeistä mekaanista syytä. Sen korjaaminen on nopeaa eikä vaadi erityisiä työkaluja. Ensiksi kierrä kaasun korkki ja poista se kokonaan. Toiseksi, ota puhdas liina ja suihkuta siihen kevyesti WD-40. Älä koskaan suihkuta suoraan polttoainekorkkiin tai aukkoon, koska se aiheuttaa sotkua ja voi saastuttaa järjestelmän. Kolmanneksi, puhdista kaasukorkin alaosa, erityisesti kumirenka. Se on se osa, joka sulkee kaiken. Se sormus on kriittinen. Jos se on pölyn tai öljyisen lian peitossa, se ei voi koskettaa täytekaulaa puhtaasti. Neljänneksi, puhdista täytekaulan sisäpuoli, erityisesti kierteet, joihin korkki ruuvataan. Olisit yllättynyt, kuinka paljon likaa siellä piilee. Käytä rättiä pyyhkiäksesi mahdollisimman paljon sisätilaa. Kun olet valmis, ruuvaa korkki takaisin, kunnes se napsahtaa. Oikean tyyppisen kaasunkorkin asentaminen tekee suuren eron. Autot on rakennettu toimimaan tuuletetulla tai ilmanpaineettomalla kaasukorkilla. Kun nuo kaverit yhdistetään, suorituksesi alkaa laskea. Jos järjestelmäsi tarvitsee tuulettamattoman kondensaattorin, mutta asennat tuuletuksen, paine karkaa, polttoainehöyryt vuotavat ulos ja moottori käy hoikkana ja epätasaisena. Vähärasvainen seos tarkoittaa liikaa ilmaa ja liian vähän polttoainetta, mikä saa moottorin kuumenemaan ja tehottomaan. Tuulettamattoman kannen käyttö tuuletetussa järjestelmässä aiheuttaa paineen kasvua. Se rasittaa polttoainepumppua ja sotkee ilmavirran. Moottorisi rasiutuu, kuumenee ja suorituskyky on heikko, ja polttoainejärjestelmän osat voivat vaurioitua. Useimmat vaihtokondensaattorit näyttävät ulkopuolelta identtiseltä. Mutta kaikki eivät käyttäydy samalla tavalla. Niissä on erilaiset sisäiset venttiilit tai ei lainkaan venttiilejä riippuen rakenteesta. Joten lopeta universaalin sopivuuden arvailu. Sen sijaan tarkista käyttöohje. Se kertoo tarkalleen, millaista tarvitset, tuuletettu vai ilmanvaihto. Ja jos et ole varma tai käyttöohje ei ole selkeä, kysy mekaanikolta tai autonosaliikkeen myyjältä. Kerro heille tarkka vuotesi, merkkisi ja mallisi. Anna pakkaukseen elvyttävää silikonivitamiinia. Se kumirengas bensakorkissa toimii kovemmin kuin luulet. Se tiivistää paineen sisään, lukitsee ilman ulos ja pitää moottorin sujuvasti käynnissä. Mutta ajan myötä se kuivuu, kovettuu ja menettää otteensa. Kesän äärimmäinen kuumuus polttaa sen pois. Talven kylmyys jäädyttää hänet. Nykyaikaisen polttoaineen etanolikemikaalit hyökkäävät sitä vastaan. Lopulta tuo joustava kumi muuttuu kovaksi renkaaksi, joka ei enää pysty muodostamaan täydellistä tiivistettä. Kuiva pakkaus ei voi tiivistää kunnolla. Se tarkoittaa, että polttoainehöyryt vuotavat ulos, paine muuttuu epävakaaksi ja yllättäviä moottoriongelmia syntyy ilman varoitusta. Moottorin tietokone saa outoja painelukemia ja alkaa tehdä virheellisiä säätöjä polttoaineseokseen. Ratkaisu on antaa hänelle annos silikonirasvaa. Ajattele sitä vitamiinina pakkauksessasi. Kerran vuodessa käytä 2 minuuttia tähän yksinkertaiseen huoltoon. Tarttuu kirkkaaseen dielektriseen silikonirasvaan.
Sen voi löytää mistä tahansa varaosaliikkeestä muutamalla dollarilla. Laita herneen kokoinen määrä puhtaalle sormelle, sitten levitä sitä varovasti bensakorkin kumirenkaan ympärille. Et tarvitse paljoa, vain ohuen, tasaisen kerroksen. Tässä on niksi, joka tekee kaiken eron. Ruuvaa korkki kiinni ja irrota se muutaman kerran. Tuo kiertoliike levittää rasvan tasaisesti koko renkaan ympärille ja työntää sen kumiin. Se myös jakaa rasvaa täytekaulan kierteisiin, jotta korkki ruuvataan tasaisesti kiinni. Hyödyt ovat välittömiä. Tuuleta jarrujärjestelmä jämäkämmän poljin ja tehokkaamman moottorin saamiseksi. Odota, jarrut eivät liity moottoriin, vai mitä? No, epäsuorasti he tekevät niin. Kun jarrujärjestelmässä on ilmaa vangittuna, poljin tuntuu pehmeältä ja auton pysäyttämiseksi täytyy astua syvemmälle. Se tarkoittaa, että jarrut painetaan useammin ja pidempään. Joka kerta kun jarrutat, muunnat kineettisen energian lämmöksi. Jos jarrut eivät toimi tehokkaasti, sinun täytyy jarruttaa aikaisemmin ja useammin, mikä tarkoittaa, että moottorin täytyy tehdä enemmän töitä saadakseen nopeuden takaisin. Se on sykli, joka tuhlaa polttoainetta ja aiheuttaa tarpeetonta rasitusta voimalinjalle. Ilma kulkee jarrujärjestelmään vähitellen ajan myötä. Jarruneste on hygroskooppista, eli se imee kosteutta ilmasta mikroskooppisen huokoisten kumiletkujen kautta. Tuo kosteus voi muuttua pieniksi höyrykupliksi äärimmäisessä kuumuudessa. Ilma on puristettavissa, kun taas neste ei. Kun painat jarrupoljinta ja linjoissa on ilmaa, se puristuu puristuksiin sen sijaan, että kaikki paine siirtyisi jarrusatuloille. Tuloksena on sienimäinen pedaali, joka menee matalammalle kuin pitäisi. Jarrutus muuttuu vähemmän tehokkaaksi, mikä on erityisen vaarallista hätätilanteissa, joissa tarvitaan jokainen millimetri pysäytysvoimaa. Täydellinen jarrujärjestelmän ilmausprosessi poistaa kaiken vangitun ilman. Sinun täytyy aloittaa kauimpana olevasta pyörästä pääsylinteristä, joka on yleensä oikea takaosa, ja edetä lähimmälle pyörälle. Perinteinen menetelmä vaatii 2 henkilöä. Toinen pumppaa jarrupoljinta paineen kasvattamiseksi, kun taas toinen avaa jarrusatulan ilmaventtiilin. Neste, jossa on ilmakuplia, purkautuu ulos. He sulkevat venttiilin, toistavat kunnes neste tulee ulos täysin kirkkaana, ilman kuplia. Vaihtoehtoisesti voit käyttää tyhjiöpumppua, joka imee vanhan nesteen järjestelmän läpi, jolloin voit tehdä työn yksin. Koko prosessin ajan sinun tulisi pitää pääsysylinterin säiliö täytettynä tuoreella nesteellä. Jos annat sen mennä liian alas, vedät ilmaa ylhäältä, jolloin kaikki työsi mitätöidään. Tarkista ja vaihda kuluneet jäähdytysletkut ennen kuin ne pettävät. Kumiletkut, jotka kuljettavat jäähdytysnestettä moottorin, jäähdyttimen ja lämmittimen ytimen välillä, altistuvat jatkuvasti äärimmäiselle lämmölle ja paineelle. Vuosien varrella tuo kumi muuttuu kovaksi ja hauraaksi. Letkut, jotka olivat joustavia uutena, tuntuvat jäykiltä kuin muoviletkut. Pinnalle alkaa ilmestyä pieniä halkeamia. Joissain tapauksissa letku täyttyy kuin ilmapallo heikoista kohdista. Nämä kaikki ovat varoitusmerkkejä siitä, että epäonnistuminen on väistämätön. Pieni jäähdytysnestevuoto ei ehkä tunnu aluksi isolta asialta. Menetät vähän nestettä, täytät sen uudelleen ja jatkat ajamista. Mutta ongelma on, että jo pieni vuoto tuo ilmaa jäähdytysjärjestelmään. Tuo ilma muodostaa kuplia, jotka häiritsevät jäähdytysnesteen oikeaa kiertoa. Moottorin osat alkavat kuumentua enemmän kuin pitäisi. Ajan myötä tämä aiheuttaa asteittaista ylikuumenemista, joka voi muuttaa sylinterikantta tai rikkoa kannen tiivisteen. Ja jos letku katkeaa kokonaan ajon aikana, erityisesti yläjäähdyttimen letku, joka kuljettaa korkeapaineista jäähdytysnestettä, moottorisi menettää kaiken jäähdytysnesteensä sekunneissa. Moottori ylikuumenee niin nopeasti, että se voi aiheuttaa pysyviä vaurioita ennen kuin ehdit turvallisesti pysähtyä. Visuaalinen tarkastus on yksinkertaista, mutta useimmat eivät koskaan tee sitä. Kun moottori on kylmä, avaa konepelti ja tutki kaikki näkyvät jäähdytysnesteletkut. Purista heitä hellästi.
Niiden pitäisi tuntua kiinteiltä, mutta joustavilta. Jos ne tuntuvat kovilta kuin kivi tai pehmeitä kuin sieni, ne ovat kuolleita. Etsi pinnallisia halkeamia, turvotusta tai märkiä kohtia, jotka viittaavat hitaisiin vuotoihin. Tarkista puristimet molemmista päistä varmistaaksesi, että ne ovat tiukkoja. Jos löydät epäilyttävän letkun, vaihda se ennen kuin se hajoaa. Letkut eivät ole kalliita, yleensä $10–30 kappale. Puhdista akun navat ja kaapelit syvällisemmin kuin luulit. Olemme jo puhuneet akun napojen puhdistamisesta, mutta on olemassa toinen taso, johon useimmat eivät koskaan yllä. Itse johdot, nuo paksut johdot, jotka on kytketty akkuun, voivat syöpyä sisältäpäin ilman, että näet sitä ulkopuolelta. Korroosio hiipii muovi- tai kumieristeen alle ja hyökkää kupariin sisällä. Ulkopuolelta kaapeli näyttää hyvältä, mutta sisällä kuparisäikeet muuttuvat vihreäksi pölyksi. Tämä sisäinen korroosio toimii sähköresistanssina. Virta, jonka pitäisi kulkea vapaasti akusta käynnistysmoottorille ja muulle sähköjärjestelmälle, on estynyt. Oireet ovat turhauttavia, koska ne ovat ajoittaisia ja arvaamattomia. Joskus auto käynnistyy täydellisesti. Toisinaan kuulet solenoidin napsahduksen, mutta moottori ei käynnisty. Tai moottori käynnistyy, mutta kaikki sähköjärjestelmät vaikuttavat heikoilta. Valot himmenevät, radio sammutetaan hetkeksi, kojelaudan mittarit vilkkuvat. Tarkistaaksesi, ovatko johdot sisäisesti korrodoituneet, tarkista ne liittimien läheltä. Jos kaapeli tuntuu jäykältä ja kovalta eikä joustavalta, se on huono merkki. Jos kuparissa näkee vihreää värimuutosta siellä, missä se on liitetty napaan, korroosio on selvästi edennyt johdon sisällä. Vakavissa tapauksissa voi kirjaimellisesti taivuttaa lankaa ja tuntea sen halkeilevan, koska sisälangat ovat katkenneet. Vakavasti korrodoituneet akkukaapelit vaativat täydellisen vaihdon. Sisäistä korroosiota ei voi puhdistaa, kun se on edennyt. Korvaavat kaapelit ovat suhteellisen edullisia, yleensä $20–50 per pari. Varmista, että ostat ajoneuvollesi sopivat kaapelit. Opettele ECU:n tyhjäkäynti uudelleen suuren huollon jälkeen. Kun teet tärkeitä puhdistuksia, kuten kaasuläpän rungon, MAF-anturin tai ruiskuttimen, muutat perustavanlaatuisesti ilman- ja polttoainevirtauksen moottorin läpi. Mutta moottoritietokoneesi toimii edelleen vanhojen arvojen kanssa, jotka se oppi, kun kaikki oli likaista. ECU-pitellä on adaptiiviset arvot, joita se säätää ajan myötä kompensoidakseen kulumista ja likaa. Kun siivoat kaiken, nuo adaptiiviset arvot ovat nyt vääriä. Tämän seurauksena moottori voi käydä oudosti heti huollon jälkeen. Tyhjäkäynti voi olla epävakaa. Kaasuvivun vaste voi tuntua oudolta tai saatat saada tilapäisiä vikakoodeja. Onneksi uudelleenoppimisprosessi on yksinkertainen. Huollon jälkeen käynnistä moottori koskematta kaasupolkimeen. Jätä se täysin lataamattomana tyhjäkäynnille vähintään 5 minuutiksi. Tänä aikana ECU mittaa uusia arvoja ilmavirtauksesta, kaasuläpän asennosta ja polttoaineseoksesta. Se kalibroi uudelleen perusarvojaan. Sen jälkeen hän ajaa autoa sulavasti noin 20 minuuttia, mukaan lukien vaihteiden sekoitus. Kiihdytä hitaasti, pidä moottoritiellä tasainen nopeus mahdollisuuksien mukaan, hidasta varovasti. Tämän ajon aikana ECU oppii, miten moottori reagoi erilaisissa olosuhteissa vastapuhdistetuilla järjestelmillään. Vältä aggressiivista kiihtyvyyttä tai suorituskykyistä ajamista tämän oppimisjakson aikana. Täyden uudelleenoppimisjakson jälkeen moottori mukautuu puhtaisiin olosuhteisiin ja alkaa käydä kuten pitää. Tarkista ja säädä apuhihnan jännitys oikein. Käärmehihna, joka pyörittää kaikkia lisävarusteita, kuten laturia, vesipumppua, tehostettua tehostusta ja ilmastointikompressoria, täytyy olla juuri oikealla jännityksellä. Liian löysä ja hihna liukuu. Kuulet vinkuvia ääniä, erityisesti kylmäkäynnistyksen aikana tai kun laitat ilmastointilaitteen päälle. Tuo liukuminen tuottaa lämpöä, joka lasittaa hihnan ja tekee siitä kovan ja narisevan. Vielä pahempaa, lisävarusteet eivät pyöri oikealla nopeudella.
Laturi ei lataudu täysin, ohjaus tuntuu raskaalta, ilmastointilaite on heikko. Liian tiukka ja liiallinen jännitys tuhoaa laakerit kaikissa liittimissä ennenaikaisesti. Laakerit on suunniteltu kestämään normaaleja käyttövoimia, eivät ylikuormitetun hihnan liiallista sivukuormitusta. Olen nähnyt laturit, vesipumput ja ilmastointikompressorit epäonnistuvan, ei siksi, että ne kuluisivat luonnollisesti, vaan siksi, että joku kiristi hihnaa liian tiukasti ajatellen, että enemmän jännitystä on parempi. Oikean jännityksen tarkistaminen on helppoa. Kun moottori on pois päältä, paina hihnaa pisimmän jakson puolivälissä taljojen välillä. Sen pitäisi upota noin puoli tuumaa kohtuullisella peukalon paineella. Enemmänkin ja se on liian löysä. Vähemmän ja se on liian tiukka. Monissa nykyaikaisissa ajoneuvoissa on jousikuormitteiset automaattikiristimet, joiden pitäisi ylläpitää oikeaa jännitystä automaattisesti. Mutta nuo jouset heikkenevät ajan myötä. Jos autossasi on automaattinen kiristimen ja hihna on liian löysä, kiristin täytyy vaihtaa. Käytä joka kerta oikeanlaista moottoriöljyä. Kaikki öljyt eivät ole samanlaisia, vaikka etiketissä lukee synteettinen. Moottorisi on suunniteltu toimimaan tietyllä viskositeetilla ja tietyillä sertifikaateilla varustetulla öljyllä. Nämä vaatimukset eivät ole ehdotuksia, vaan teknisiä vaatimuksia. Oikea viskositeetti on ratkaisevan tärkeää suojassa eri lämpötiloissa. Öljy 5V30 virtaa eri tavalla kuin 10V40. Ensimmäinen luku on kylmä viskositeetti, toinen kuuma viskositeetti. Väärän viskositeetin käyttö tarkoittaa, että öljy on liian paksua moottorin ollessa kylmä, mikä aiheuttaa kulumista käynnistyksessä. Tai se on liian ohut, kun moottori on kuuma, eikä se suojaa kuormituksen alla. Sertifikaateilla on myös valtava merkitys. Etsi pullosta API-sertifiointimerkkejä, kuten API SN Plus tai API SP. Nämä sertifikaatit tarkoittavat, että öljy on läpäissyt tiukat testit kulutussuojan, kerrostumien muodostumisen, öljyn kulutuksen ja yhteensopivuuden osalta nykyaikaisten päästöjärjestelmien kanssa. Joillakin valmistajilla on omat lisäspesifikaationsa. Eurooppalaiset moottorit vaativat usein erityisiä hyväksyntöjä, kuten VV5020000 tai BMW LL01. Nämä luvut ovat tärkeitä, koska moottoreiden toleranssit ovat tiukemmat ja ne vaativat tiettyjä öljykoostumuksia. Aja moottoria säännöllisesti täydessä käyttölämpötilassa. Tämä on temppu, jota kukaan ei mainitse, mutta se saattaa olla tärkein kaikista. Jos teet vain jatkuvia lyhyitä matkoja, kuten 5 tai 10 minuuttia kauppaan, töihin tai lasten viemiseen, moottorisi ei koskaan saavuta täyttä käyttölämpötilaansa. Saatat ajatella, että se on kuuma, koska lämpötilamittari liikkui, mutta koko moottori, erityisesti öljy, ei ole saavuttanut optimaalista käyttölämpötilaansa. Kun moottori käy jatkuvasti kylmänä tai lämpimänä, tapahtuu useita huonoja asioita. Ensinnäkin öljyyn kertyy kondensaatiota. Joka kerta kun moottori jäähtyy, ilmassa oleva kosteus tiivistyy moottorin sisälle. Kun ajat tarpeeksi pitkälle, jotta moottori saavuttaa täyden lämpötilan, kosteus haihtuu ja poistuu PCV-järjestelmän kautta. Mutta lyhyillä matkoilla ei koskaan kuumene tarpeeksi polttaakseen kosteutta. Ajan myötä öljy saastuu vedellä muodostaen keltaisen majoneesimaisen lietteen öljynkorkin alle. Toiseksi, palamaton polttoaine laimentaa öljyä. Kylmäkäynnistyksessä moottori ruiskuttaa ylimääräistä polttoainetta käynnistystäkseen. Osa polttoaineesta pesee sylinterin seinämät ja sekoittuu öljyyn. Täydessä käyttölämpötilassa polttoaine haihtuu pois öljystä, mutta lyhyillä matkoilla se jää öljyyn, laimentaa sitä ja heikentää sen voitelukykyä. Kolmanneksi hiilikerrostumat muodostuvat nopeammin, koska epätäydellinen palaminen kylmässä käytössä jättää enemmän jäämiä. Ratkaisu on yksinkertainen. Aja autollasi vähintään kerran viikossa pidemmällä matkalla. 20 tai 30 minuuttia moottoritiellä on ihanteellinen. Anna moottorin saavuttaa ja ylläpitää täyttä käyttölämpötilaansa. Öljy kuumenee täysin, polttaen epäpuhtaudet pois.
Jäähdytysjärjestelmä kiertää täysin, hiiliesiintymät poltetaan. Kaikki järjestelmät toimivat niissä olosuhteissa, joihin ne on suunniteltu. Jos et oikeasti pysty tekemään pitkiä matkoja asumistilanteesi vuoksi, harkitse ainakin moottorin tyhjäkäyntiä, kunnes se saavuttaa täyteen lämpötilaan ajoittain, vaikka ajaminen on paljon parempaa, koska se kuormittaa moottoria ja pakottaa kaiken toimimaan kunnolla. Tee nämä 22 yksinkertaista temppua, niin moottorisi ei vain käy, vaan kehrää kuin se olisi juuri lähtenyt liikkeestä. Sinun ei tarvitse olla mestarimekaanikko tai käyttää tuhansia dollareita työpajalle,